syy loukkaaminen aika 3-3. Thank you.
Oh,
Jääkseni pelaaja numero 18, Lisa Lehtinen, aika 21.39. Thank you.
rangaistus pelaajan numero 29, Atte Pehkonen, 2 minuuttia, syy vaatitus, aika 30.56. Thank you.
Come on!
Raskus pelikäyspelaaja numero 37, Stanislav Freer, 2 minuuttia, syy uitoinen, aika 57.01. Ja samassa ajassa IFK-pelaaja numero 11, Jimmy Gustafsson, 2 minuuttia, syy vähän kohdun takaus, 60 minuutin henkilökohtainen rangaistus, 20 rangaistuksen kärsii pelaajan. Ottelu on päättynyt IFK:n 5-4 voittoon. Viimeisenä